vajaa 79 metriä ja maanmestaruuskisoissa ei enää 78 metriä saanut koko. Tosi jätti siellä kyllä 5 heittoa käyttämättä. Raamikas saksalainen seuraavaksi heitto paikalle. Vetter, Riuska rykäsi. Nyt tulee muuten pitkä. Nyt on pitkä kaari. Se on valtava kaari. 87 metriä. Johannes Vetter tällä kaudella 87-11. Ja nyt lähti muuten siinä kuuluisena pisteenä taivaalle kyllä Vetterin kädestä. Näki heti, että nyt lähti korkealle ja lähti vaan pisten näköön. Ja Vetter tiesi sen saman tien, kun se lähti irti kädestä, niin oli nyrkki pystyssä, että kaukaa saatte pojat hakea tän. Ja tää tekee hyvää tälle kilpailulle. Nyt on Pitkämäki haastettu ja myös Ruskanen. Se on muuten jättikaari. Se on muuten ennätys varmasti. On ylivoimaisesti, reilusti. 88-23 yli metrillä parantaa tässä saksalainen ennätystä ja tekeepä kovan tempun.